Kannabiksen vaikutukset on yksilöllisiä, niin toivotut kuin ei toivotutkin. Kannabiksen käytöstä aiheutuvia välittömiä haittoja voivat olla huonontunut keskittymiskyky, muistin heikkeneminen, ahdistuneisuus, paniikki- ja pelkotilat, vainoharhat, psyykkiset ongelmat sekä sisäänpäin kääntymistä. Pitkäaikainen ja runsas käyttö lisää riskejä passiivisuudelle, riippuvaisuudelle, masennukselle ja psykooseille. Lisäksi kannabis voi alentaa seksuaalista toimintakykyä, hedelmällisyyttä sekä lisätä riskejä tietyille syöville. Osalla ihmisistä on erityisen korkea riski kannabiksen haitoille ja heidän tulisikin erityisesti välttää kannabiksen käyttöä. Tämä koskee esimerkiksi raskaana olevia tai psykoosioireista kärsiviä henkilöitä, sekä henkilöitä, jotka ovat perhehistoriansa vuoksi alttiimpia päihdeongelmille tai psykoosin puhkeamiselle. Kannattaa siis välttää pössyttely ihan kokonaan, jos tietää, että itsellään tai suvussa on jotain mielenterveysongelmia.